Noin, ei kai siinä aloitetaan tuota haastattelua ja mahtavaa, kun pääsit tulemaan ja tosiaan nyt olisi uusi jakso taas sitten tekeillä. Ja ketäs meillä on nyt tällä kertaa vieraana täällä? No niin joo, kiitos tosiaan kutsusta, mielelläni tulin ja mä oon Hermola Henkka. No niin, ja mistäs päin? Mistäs? Ei nuosta. Kyllä. Sieltä jostain Lahden suunnista, jos mä sanon, niin se olisi Lahden suunnilla jossain, onko se näin? No joo, kyllä tästä on vähän reilu 30 kilsaa Lahteen matkaa. No aika läheltä. Kyllä. Mistä sun aikanas innostus jokkikseen sitten lähti? Mennään No suoraan kysymys. Joo, kyllä mennään suoraan asiaan. Mun isä on ajanut aikanaan 80- ja 90-luvulla jokkista. Mä oon nuorena poikana jonkun verran kiertänyt kisoissa mukana. Ja sitten olin yli 10 vuotta olin poissa. Ja sitten mä rupesin ton Aholan Jonnan kanssa heilastelemaan. Ja 2007, ootas nyt tässä. 2018 olin sitten Jonnan ja Jonin, Joni on Jonnan velipoika, joka on enemmänkin ajanut ja harrastellut. Ja mä olin heidän mukana sitten katsomassa asfalttikunkkua. Ja siitä se sitten niin kuin jotenkin taas lähti vähän niin kuin, en mä tiedä voiko sanoa uudelleen, mutta se niin kuin katsojan roolissa oleminen, että se oli musta tosi makea kisa ja siinä oli se 10 vuoden tauko ainakin, niin jotenkin se sitten niin kuin, niin sanotusti kun oltiin heti yhtäkkiä jokkitsen syvässä päädyssä tuollaisessa isossa kilpailussa ja mä ajattelin siellä silloin, että vitsi mitä vehkeet nämä nykyään on, että onpa hieno laji. Kyllä. Siitä se sitten niinku lähti se. No siitä se sitten lähti. Mä päätin silloin, että mä ehdottomasti haluan tulla katsoa uudelleenkin niin kuin asfalttikunkkua. Ja sitten sen jälkeen oltiinkin kardaanikunkussa ja noita sitten jotain pienempiä kisoja tuli käytyä katsomassa. Ja nyt olin sitten viime vuonna olin katsomassa Liikaa Pellossakin ekan kerran. En ollut ikinä Pellossa ollut katsomassa. Ja siitä se sitten on jotenkin lähtenyt, että tuli sitten hommattua. Silloin varmaan se on ollut 19, kun tuli hommattua niin kuin itsekin sitten lisenssi, ja se nyt oli lähinnä, ei mun ollut tarkoitus ajaa, eikä mulla ole ikinä sellaista paloa siihen ajamiseen ollut, mutta on sitä tullut sitten ajettuakin. Kyllä. Niin oliko sun ensimmäinen kisa sitten, kun sä aloitit, niin Hyvinkäällä? Oliko näin ollut? Joo. Siellä oli ensimmäinen kisa, ja mulla ei minkäänlaista autourheilutaustaa, enkä ole niin kuin sellainen ollut autoista kiinnostunut tai tekniikkapuolesta ikinä. Joo. Että mä olin käynyt ajamassa vissiin kerran sitä ennen jäällä, kun Jonilla ja Jonnalla on sellainen, no se on niin kuin, se on käytännössä vakio 320 pemari, jolla ne käy jotain jäsenten välisiä ajelemassa, niin mä olen sitä sitten olin koittanut ja se oli, mä sain silloin EVK-liigasta sen Fiestan, millä me oltiin sitten siellä Hyvinkäällä ajamassa. Aivan, aivan. No, miten se ensimmäinen kisa meni? Tästähän on ihan videokin materiaali aika hyvin tuolla tupen puolella, joo. Mutta no, mun mielestä se meni ihan hyvin, että mähän olin alkuerässä toinen, toki siinä oli tuuri aika paljon mukana, kun se oli tosi liukas se rata ja siellä sitten muutama fiatti pyörähteli siinä sitten
mä pääsin siitä suoraan, sitten meni kaksi parasta, meni välieriin suoraan, ja mä pääsin sitten sinne, ja olin siinäkin silloin jatkopaikalla, ja siitä mä en tiedä, mihin se osui tai mitä sille renkaalle tapahtui, että kun mä tuli ihan puskista, mähän olin sitten loppujen lopuksi viimeinen siinä lähössä, kun se niin kuin yhtäkkiä niin sanotusti se auton ajettavuus, niin taisi olla toiseksi viimeinen mutka. Joo. Niin se katosi niin kuin täysin. Ja siinä oli, mä voin kertoa, mulla on hauska tarina siitä, tai tarina, mutta se, että kun mä en niin kuin oikeasti, kun käytännössä mun kokemus on nolla, tai oli silloin. Joo. Ja sitten mä jännitin hirveästi sitä käsijarrua, niin kuin käsijarrun käyttöä, kun ei mulla ollut mitään hajua, miten se toimii. Ja se oli... se oli sitten siinä, joo, se oli siinä välierässä, kun mä sitten niinku ajattelin, että munkin on sitä vähän käytettävää, että se auto niinku kääntyy paremmin ja silloin parempi ajaa. Ja se oli, olikohan se Rädyn Jussi vai mikä hänen nimensä on tuolta Kotkasta, ajoi mun eessä. Ja mä katoin että missä kohtaa suunnilleen hän käytti käsijarrua, niin mä käytin samassa. No niin, eli otit edellä ja vasta vähän mallia sitten. Kyllä joo. Et mä katsoin, että no nyt sillä kävi takapyörät lukossa, että nyt se veti, että mä yritin vetää suunnilleen samassa paikassa. Menikö täysin samaa linjaa sitten? No, hyvin pitkälti. Se kuulostaa paljon pahemmalta kuin se olikaan. Että ihan ei siinä mitään. Ihan hyvin se meni. No niin. Ja se kisa siis meni sitten ihan hyvin sille ensimmäiseksi kisaksi. Meni jo. Joo. Sä olet tunnettu varmaan jostain muusta lajista enemmän täällä ehkä ison yleisön keskuudessa kuin jokkiksesta, mutta nyt sä olet myöskin jokkiksessa hyvin tunnettu asfalttikunkun ansiosta ainakin, kun projekti oli käynnissä, mimmonen toi, mennään suoraan tuohon asfalttikunkkuun tämän vuoden, niin mimmonen se oli kokonaisuudessa se projekti, sehän oli aika hyvä auto, millä sinne, tai teitte, niin. Joo, niin mä oon ehkä tunnettu, en ajo taidoistani, mutta jos muusta voin olla tunnettu, mutta joo, asfalttikunkkuprojekti oli sellainen, mulla niinku kokonaisuudessa jokkishommaan, musta se on tosi hieno laji. Mä arvostan niin kuin tosi paljon kaikkia, ketkä niin kuin lajin parissa työskentelee, niin kuin, olkoon sitten kuski tai niin kuin toimitsijana tai jossain missä tahansa tehtävissä noissa kisoissa. Ja mä niin kuin vähän on sitten meidän setämiesten kanavalle pakottanutkin osittain jokkista, että ollaan nyt tehty yksi video vuodessa. Joo. Keskimäärin niin kuin jokkista, että koska niin kuin, mä nyt vähän poukkoilen aiheesta, mutta mä pohjustan tätä Kemoran asfalttikunkkuhommaa tällä. Kyllä. Ja se, että jos on joku autourheiluaiheinen kanava tai muuten, niin se ei välttämättä niin kuin, kaikki mainos on tietenkin hyvästä, mutta siellä niin kuin ne samat ihmiset niin sanotusti pyörii, ketkä on kiinnostunut aiheesta. Ja sitten meidän kanavalla taas niin on varmasti paljon sellaisia, jotka ei välttämättä ikinä edes kuullut jokkiksesta. Ja mä niin kuin jotenkin halusin, että kun on mahdollista, niin tuoda niin kuin tällaista lajia, mikä mun mielestä on tosi hieno, niin esille meidän kanavan kautta ja sitten samalla vähän niin kuin tukea Jonin ja Jonnan tätä jokkisharrastusta. Ja mä rupesin sitten siitä oli ollut puhetta siitä Kemora-hommasta, ja mä joskus sitten Jonille lupasin, että mä sanoin sille joskus, että mä lupaan hoitaa sille, tai niin kuin sen sellaisen asian, että siihen saadaan jonkunnäköinen rahoitus, ja sitten tosiaan niin Rengassentteri lähti,
lähti, niin kuin, se ei varsinaisesti ollut tähän jokkisprojektiin, vaan ne lähti tällaiseen yhteistyöhön meidän kanavan kanssa, ja tota, se oli niin kuin mun hoitama diili, että Antti ja Mikahan on niin kuin mukana kanavalla ja sitten meidän tuottaja, että mä lupasin heille tietyn osuuden, että kun he osallistuvat, ja tota, sitten siihen autoon meni se suurin osa siitä rahasta, mikä saatiin, ja tota, mä sain tosiaan silloin, se oli viime vuonna, asfalttikunkus, mä sain sen Starletin, ja Joni teki sen sitten käytännössä kokonaan uusiksi, että siihen ei jäänyt, no siis hytti oli jo alkuperäinen, mutta kaikki akselit siirrettiin, ja tota, paloseinää siirrettiin, ja moottori tuli täysin uusiksi, ja tota, se oli aika, tai se oli tosi iso projekti, se oli tosi kallis projekti. Mä niin kuin monta kertaa sen projektin aikana niin olin kauhuissani siitä, että miten paljon sitä rahaa menee. Kyllä. Ja ylitettiin budjetti, ylitettiin se reilusti, yllättäen. Mä en tiedä, alittaako kukaan ikinä budjettia missään, kun ne suunnittelee jotain. Tuskin, tuntuu, varsinkaan. Että varsinkaan, että jos niin kuin oikein yrittää päästä sinne huipulle, niin ei. Ei. Joo, se jo oli sellainen, ja me niin kuin, me sitä mietittiin paljon, että meillä olisi ollut yksi Duratec-aihio, ja nyt kun Duratec on niin kuin tehnyt pari vuotta tässä tuloa, ja me mietittiin sitä, että tuollainen 8-venttiili Volvo, niin onko se niin kuin, onko sen aika jo ohi, ja tota, niin kuin pienessä koneessa. Kyllä. Ja tota, päätettiin sitten kuitenkin tehdä se, koska Jonillakaan ei ollut siinä Duratecin tekemisestä niin kuin mitään kokemusta, että se olisi ollut niin sanotut tuntemattomat vedet siinä kohtaa. Ja tota, kyllä mä sanoisin, että se nyt käytännössä tehtiin niin hyväksi se auto, kun siitä niin kuin aihiosta ja niin kuin kaikesta pystyi. Ja siitä tuli tosi hyvä kyllä, en sitä sano, mutta se, että Jonin varaahan siinä paljon laskettiin sitä, ja toki siis tollaisessa kisassa tänä päivänä niin A-finaalipaikka on tosi kova suoritus. Kyllä. Että tota, mutta ei se niinku, se ei kuitenkaan sit ihan riittänyt. Että se oli tosi hankala lähtönen se auto, että Jonikin niin kuin otti yhden hyvän lähön sen viikonlopun aikana sillä, ja tai sanotaan tällaisen nappilähön, että joo. sitten niin kuin tosi, no niin, tosiaan lauantaina oli sitten mun vuoro, ja mä niin kuin olin sitä, mä sanoin Jonille, että muistan nyt se sitten, että siinä voi käydä niin, että mä tipun tota jo lauantaina pois, ja Joni sanoi, että älä nyt edes niin kuin ajattele tuollaista asiaa. Ja se tota, me käytiin silloin, edellisenä sunnuntaina me käytiin Kemoras testaamassa, ja mä niin kuin omasta mielestä, ja sekä Jonin mielestä, niin mä ajoin siellä niin kuin tosi hyvin. Et Joni sanoi, että se meni tosi hyvin. Ja tämä on yksi niin kuin sellainen, mitä moni ihminen varmasti, niin kuin, tota, varsinkin jos joku on ottanut muutaman kaljan, niin kaikkihan maailman kovimpia kaikissa lajeista. Ja se, että niin kuin, saattavat ajatella niin kuin asioista niin, että no kyllä mäkin tuolla pärjäisin, ja mikä siinä on, että kun sen kun ajaa vaan. Mutta se, että niin kuin mäkin tajusin sit siinä kohtaa lauantain, että miten eri asia se on ajaa niin kuin yksin, verrattuna siinä on 5 muuta rinnalla. Kyllä. Ja tota, mä sanoinkin, että kokemattomuus ja osaamattomuus, kun yhdistetään helvetinmoiseen kiireeseen ja paniikkiin, niin siitä ei ikinä seuraa mitään hyvää.
Ja tota, mä niin kuin, mä itse asiassa tänään sain, tota, meillä tulee kaksiosainen video Kemorasta, ja mä tänään katoin aamulla sen jälkimmäisen osan, missä näkyy mun ajoa, ja tota, mä laitoin sen Jonillekin, ja Jonikin niin kuin sanoi mulle, että hän ajatteli, että se meni huonommin, miltä Joo. se näytti. Ja mä ajattelin itsekin, että siis olihan siellä selviä virheitä, mitä niin kuin totta kai tällaisella kokemuksella varmaan niin kuin ehkä tulisi kaikille. Että se oli, niin kuin, se oli kuitenkin vasta niin sanotusti mun viies jokkislähtö, mikä niin kuin ajettiin Kemorassa. Ja mä niin kuin, mun täytyy sanoa, että kun mä niin kuin tajusin siinä alkuerässä, että miten kovaa siellä pitää ajaa ja niin kuin, miten tiukkaa se kisaaminen on, että mä en niin kuin näe, että mun mielestä ne lähdöt oli ihan ok, mutta siinä sitten meni kuitenkin muut edelleen ja niin kuin, mä ehkä suurimmat virheet tein siellä pääkatsomon siinä kakkosmutkassa, että kun ei mulle ollut kukaan kertonut, että sieltä ulkokautta ei pysty ohittamaan. Ja mun täytyy sanoa, että mä ihan tosissani yritin, että niistä näkee niistä inkaareistakin, että mä, niinku, mä ajan sinne paljon kovempaa kuin muut. Ja ei mulla käynyt mielessäkään siinä, että siihen on varmaan joku syy, miksi ne muut jarruttaa siinä niin paljon. Syyhän oli se, että ne saa niin paljon paremman linjan sitten jatkaa siitä mutkasta. Mutta mähän ajoin siellä radan ulkopuolella ja milloin missäkin, että tota, ja se oli niin kuin me jouduttiin vaihtaa renkaita, kun meillä hajosi renkaita Jonnan ajojen jälkeen, ja se oli tosi liukas ajaa se starletti, että mä niin kuin sitäkin mietin siinä, että kun mä varmasti ajoin sillä hiljempaa kuin esimerkiksi Joni ajo, niin se, että silti se oli niinku koko ajan irti se auto. Ja sanotaan, että en mä olisi voinut. Mä en, niinku, että toki virheet pois, mutta se, että mä en niinku tiedä, että missä mä olisin ajanut sillä kovempaa. Että kun se oli tälläkin vauhdilla jo irti koko ajan se, niinku, se perä. Niinku, että mä en tiedä, oliko se rengas sit niin paljon liukkaampi vai oliko siinä jotain muita muuttujia. Aivan. Muuttui, että sehän sai sellaisen tällin siinä Jonnan ajoissa se auto, että me kyllä me niin kuin mietittiin sitäkin, että oliko se pelkästään mun huonoutta vai oliko siellä jotain vähän rikki. Niin, no eiköhän se ole hyvä sopii niin, että siellä oli jotain vähän rikki. Niin on joo, joo ja moottori ei käynyt kuin kahdella. Niin kyllä. Tuossa nyt sen verran otin selvää, että eikö Joni nyt periaatteessa ollut EVK:n A-finaalis ainoa kasiventtiilinen auto, otetaan myöskin etuvedot huomioon, iski taisi olla kaikissa 16 venttiiliset, Joni, se on aika hyvä suoritus, ja Duratekkeihän siellä oli suurin osa jo siitäkin finaalista. Niin, oli 4 Duratekkiä, sitten oli tuolla Hertteenillä oli se 16 venttiilinen Volvo, ja samoin tuolla Hirvelän Tuomolla. Joo. Oli sutisten vanha mikro. Kyllä. Et silt pohjat, niin tosi hyvä suoritus kyseisellä autolla kyllä. Kyllä joo, ehdottomasti oli, että ei. Että siinä ehkä, no vähänhän siinä ton Hirvelän kanssahan toi Joni siinä nahisteli ja se sitten kävi siellä radan ulkopuolellakin, että ehkä siinä olisi ollut 1-2 jaa otettavissa, mutta ei sitten sen enempää kuitenkaan. Kyllä. Sitten oli ostotarjousten aika ja aika huima määrä ostotarjouksia. Siis varmaan ennätys, mitä ikinä yhdestä autosta tehty ostotarjouksia. Näin mä ainakin joo. Niin, hyvin lähellä jo ainakin. Niin, että niin. Mä en ainakaan itse muista yhtään tommosia määriä olisi mistä autosta ollut. Joo, se siinä niin, me tosiaan, me laskettiin, että meillä oli 50 suojaa siitä autosta.
Kyllä. Että me tehtiin, meidän omassa porukassa saatiin tehtyä 21 ja sitten tutut teki loput. Ja no, kyllä mä itsekin ajattelin, että totta kai siitä nyt, siitä voi olla joku 300 loppua. Mutta tota, kyllä siinä kohtaa, kun tota, se sanoi se kuuluttaja, että tota, auto numero 83 paikalle, ja nyt sitten tota, hyvät naiset ja herrat korvat hörölle, että autos numero 83, 504 tarjousta, niin kyllä mä siinä kohtaa niin mun rupesi naurattaa, että mä käännyin jo pois ja lähdin kävelemään. Että, tota, että no, se meni tosiaan, se autohan meni, sitten siinä oli yksi vanhempi kaveri ja sitten oli nuoria poikia ja nämä, se oli sellainen kuin Roope Törn ja tota, nuor kaveri ja mä niin kuin siinä kohtaa ajattelin, että ihan kiva, että se meni niin kuin nuorille kavereille ja he ajavat sitten missä ajavatkaan sillä ja niin kuin he, koska he oli selvästi niin kuin iloisia ja onnellisia ja innoissaan siitä autosta. Kyllä. Ja mä ymmärrän sen toki, että niin kuin Jonia varmasti harmitti hirveästi se. Totta kai muakin harmitti, että, se niin kuin, että Joni oli nähnyt valtavan vaivan siihen autoon ja siihen oli mennyt hirveät määrät rahaa. Ja tota, mutta se on pelin henki ja se, että se eihän jokkis edes olisi näin suosittua, jos siinä ei olisi tätä ostotarjousmenettelyä. Et kun se on niin kuin, että kun melkein missä muussa lajissa tahansa, kun kilpailu on ohi, niin kaikki lähtee kotiin ja se on niin kuin se homma on siltä osin loppu. Mutta jokkiksessa, niin siellä on se sitten se, miten nekin, jotka ei ole ajaneet, niin sanotusti pääsee osallistumaan vielä johonkin juttuun, ja se on tämä ostotarjousmenettely, että niin kuin, se jännitys säilyy niin kuin monta tuntia vielä kisojen jälkeenkin. Kyllä, kyllä. Ja täytyy sanoa, että kyllä se aika lottovoittajan tunnelma varmaan oli, kun omaa lappu nostetaan tuommoisesta määrästä, niin ei se ihan joka päivästä ole. Ei tarvitse ainakaan lotota välttämättä enää. Joo, ei varmasti tarvitse. Kyllä se, että on mäkin tässä vuosien saatossa niin, tota, laittanut tuhansia euroja ostotarjouksiin ja tota, jotain joskus toki saanutkin, mutta en ikinä mitään huippuautoa. Kyllä, muistan itsekin, että on monesta autosta ollut kaksi tarjoista, yksi oma ja ei kuitenkaan tuu, niin se on se pelihenki ollut itsellä ainakin. Kyllä. Kyllä, se on just. Ei, se on. Asfalttikunkku oli siinä ja se meni kaikki puoli kuitenkin sille ihan kohtuullisen hyvin, ettei ei auto hajonnut ja muuta, kaikki pääsi ajamaan, niin sehän oli nyt se plussaa siinä ja projekti saatiin näin ollen maaliin hienosti. On joo ja siis mä niinku on siihen tyytyväinen, että kun mä oon nyt 3 kisaa ajanut 6 lähtöä, niin et se, että mä en niinku kuitenkaan oo tuolla tötöillyt mitään, pyörähellyt muiden eteen tai kolaroinut, ajanut jonkun päälle tai mitään, että et niinku, tai lähtenyt pakilla lähdöstä. Niinku, ja mä oon niinku sitä sanonutkin, että et musta ei niinku, ei mun sellaista vikaa ole, että mä niin sanotusti ajaisin yli taitojeni. Että mä, niin kun se on niin kun mulle ajatuksena, musta se on ihan hullu, että sä oikeasti vedät reikä päässä. En mä tiedä, ehkä ne niin mestarit tehdään, mutta se, että et niin kun, ei musta ole siihen. Että mä kyllä ajan just niin kovaa, kun mä niin kun koen, että mun taidot riittää. Että sit mä taas toisaalta, niin kun mä tota, sen verran niin kuin, ehkä on jopa liian herrasmiesmäinen, ainakin toistaiseksi, että mä en niin kuin halua sitä, että mä pilaan jonkun toisen kisan sille, että mä niin kuin yritän niin kuin väkisin niin kuin suorittaa itse paremmin. Kyllä. Se siinä on tärkeintä, että niin kuin oma ajo on semmoinen, ettei muita sit pilaa tai muuta tämmöistä. Niin. Kyllä. Saa olla tyytyväinen siihen sitten. No, nimenomaan.
Ja se, että toki vahinkoja sattuu, se, siinä joo, ei ole mitään, mutta se sellainen, se, sellainen niin kuin aivan älytön ajaminen, niin sitä mä en niin kuin näe, että se kuuluisi edes lajiin. Kyllä, kyllä. No, se oli siinä se kisa ja tulevia kisoja on. Niin, onko vielä joku semmoinen kisa, missä sä haluat ajaa? Onko asfalttikunkku uusi semmoinen, että haluat vielä mennä ajamaan? Tai mihin haluat niinku panostaa ja ehkä jopa pärjätä vielä? Onko semmoisia kisoja? No, ehdottomasti mä haluan ajaa asfalttikunkus uudelleen. Joo. Että siis asfalttikunkku on kisana mun mielestä, se on niinku omalla tavalla. Siis pello on hieno. Ja niinku mä, siis Joensuun rata on kans musta tosi hieno. Mut mä niinku, siis asfalttikunkussa on jotain mystiikkaa mun mielestä. Nytkin mä katoin silloin lauantai-iltana tuolta, kun niin kuin NS-pimeys laskeutui Kemoraan, ja mä katoin sitä niin kuin tyhjää rataa, ja niin kuin siinä on jotain, siinä on sellaista, mikä mua kiehtoo. Joo. Että jos luoja suoni, niin varmasti tuun ajamaan uudelleen asfalttikunkussa. Toki niin kuin se ei riitä niin kuin rahat ja resurssit ajaa millään huippuautolla nyt ainakaan ihan heti. Että, ja se, enkä mä niin kuin, mä en niin kuin tarvikkaa sitä. Et mä sanoin Jonille jo ennen niin kuin Kemoraa tai tätä projektiakin, meillä on se yksi 200 Volvo, sellainen oikein klassik JM-auto, mä sanon, mulla on ihan sama, vaikka mä ajan sillä, tai ja vaikka mä ajaisin jollain vakioetuvetosella, että totuushan on se, että niin kuin olkoon se laji kuin laji, niin sun pitää lähteä porras kerrallaan niin kuin sitä nousemaan, että toki tää nyt tuli vähän yllättäen, ja vähän tällä extempore tää koko asfalttikunkkuprojekti, että pääs nyt ajamaan huippuautolla, mutta eihän, sehän menee. Mä tiesin sen etukäteenkin jo, että tollainen auto menee vähän niin kuin hukkaan mun käsissä, mutta se, niin kuin mä sanoin, niin tästä ei ollut niin kuin tässä ei niin kuin mun kohdalla haettu varsinaisesti mitään tulosta, vaan se oli enemmän sitä, että saadaan lajille näkyvyyttä ja niin kuin pidetään hauskaa ja mun mahdolliseen ja todennäköiseen epäonnistumiseen, niin sen kautta saadaan iloa kansalle. Mutta joo, siis ehdottomasti haluan. Mulle ei niin paljon se ajaminen sellainen, että se ei ole mulle niin kuin sellainen intohimo. Se olisi eri asia, jos mä osaisin tehdä niin kuin itse autot, koska mä näen, että Jokkiksessa niin kuin tosi paljon on siitä kysymys, että niin kuin sä rakennat sitä autoa. Ja mä luulen, että se on jopa joillekin enemmän se harrastaminen, se hienous, kun sä saat tuotua sit sen auton sinne viivalle. Ja se, että niin kuin, kun mulla ei ole niin kuin mitään kosketuspintaa tosiaan autourheiluun eikä autojen kanssa ropaamiseen. Että mä kaikki, mitä mä nyt tiedän, niin mä oon oppinut niin kuin Jonilta tässä muutaman vuoden saatossa. Että en mä niin kuin, mä en olisi osannut 4 vuotta sitten näyttää moottorista oikeastaan yhtään mitään. No. Mä olisin tiennyt pissapojan säilyä. Ja täyttää ja sen. Niin, ja sekin olisi saattanut näyttää paisulta säilyä. Se että mä näen sen hienouden siinä. Ja tää oli itse asiassa hyvä, mä kysyin, Jonin kanssa oltiin eilen tuossa, käytiin syömässä, mä kysyin siltä, että olisiko sille sama voittaa tai pärjätä jossain isossa kisassa niin kuin siten, että se olisi ostanut ajopaikan vai omalla autolla. Se sanoi, niin kuin, että ehdottomasti ei olisi sama asia niin kuin ostaa ajopaikkaa. Että ei se tuntuisi niin kuin yhtään samalta. Niin, kyllä, kyllä. Ja mä ymmärrän sen täysin. Ja mä niin kuin näenkin, että se lajin hienous on just siinä niissä tunneissa, mitä sä niin kuin sadoissa tunneissa, mitä sä vietät sen auton parissa niin kuin siellä tallissa ja
ja niin kuin oikeasti teet töitä sen eteen, että se saadaan sinne viivalle. Kyllä. Se on se hienoin osa tätä lajia kyllä. On ja mä niin kuin sen verran mä haluan vielä sanoa nyt, kun mä muistan, että just sellaisille katsojille, tai niin kuin se, että moni ajattelee jonkun jokkiksen, että siellä roskapöntöt kiertää rataa ja puputtaa siellä parille pytylle. Mutta se, että niin kuin moni ei ymmärrä sitä, että vaikka se on harrastus, vaikka se ei näytä samalta kuin hienot ralliautot tai hienot jotkut rata-autot tai vastaavat, niin se, että ne kuskit siellä, niin ne on oikeasti helvetin kovia. Mm. Ei sinne niin kuin, se on ihan sama, mistä lajista sinne tuodaan niin kuin joku mestari, niin se ei pärjää siellä yhtään sen paremmin. Siis toki hänellä on ajokokemus ja hänellä on se tarvittava taito, mutta se, että sellaiset kuskit on tottunut ajamaan, niin kuin, että se auto tekee just mitä ne haluaa, ja jokkiksessa se ei varmasti ole ihan niin, niin ne sitten taas jokkiskuskit on tottunut ja ne on sopeutunut siihen asiaan, niin ne varmasti ajaa paremmin niin kuin vaikka saisi ammattikuski. Et en mä, niin kuin, ja se, että kun siinä on se ero, että kun siellä tosiaan on siinä lähössä niitä muitakin, että se ei ole pelkästään siitä, että sä ajat jonkun mutkan 99-prosenttisesti niin kuin, niin sanotusti täydellisesti, mutta siellä on se prosentin, että sen olisi voinut ajaa vähän paremmin, niin jos sinne joku työntää perkele sinne väliin keulaa, ja sitten se peli muuttuukin. Kyllä, kyllä. Siinä on sitä muuttujaa sen verran kanssa. Että... On. Ja et kyllä ne, niin kuin, ne on tosi kovia kuskeja. Joo, ja se, että sun pitää ajatella jo seuraavaa mutkaa ennen kuin sä oot siellä, niin hyvin paljon aikaisemmin, että miten sä meet siihen. Et... Joo, se on just näin. Ja se, tästäkin oli niin kuin Jonin kanssa paljon puhetta, ja, ei, niin kuin, ja sama niin kuin peiliin kattomisesta. Mä sanoin Jonille, että mä en tarvitse tuota taustapeiliä. Mä en kerkiä missään vaiheessa katsoa. Niin. Että mitä siellä tapahtuu, että niin kuin, et kun sulla on, se kokemus on niin vähäistä, niin sulla on tietysti täystyö siinä, että sä, niin kuin, kun sä yrität osua johonkin tiettyyn kohtaan siinä mutkassa, että mä ajattelin, että jumalauta, että tässä vielä pitäisi ruveta peilistä katselemaan, niin ehkä se tulee aikanaan, tai varmasti näin tapahtuukin. Kyllä, kyllä. Teiltä on tulossa 2 videoa, näin sä sanoit sieltä Kemorasta. Ne ei ole vielä näkyvissä. Ei ole vielä. Mä luulen, että ne tulee nyt viikonlopuksi tulee. Noni. Eli kannattaa ehdottomasti mennä katsoa, miltä näyttää jokkis. Ja se on tosi hyvä, että tehdään suuremmalle yleisölle myöskin näkyväksi. Niin kaikki ne, jotka yleensä tosiaan, mitä sanoitkin, niin sanoo, että roskapönttöluokka, niin tässä ei kauheasti... Niin kuin roskapönttöjä ollut siellä finaaleissa, että ne oli kyllä todella siistejä rakennettuja autoja. Että... Kyllä, ehdottomasti joo, ja se, että niin kuin, mä oon sanonutkin, jokkis on joka tasolla hienoa, mutta se, että niin kuin se on valtava se ero tuollaiseen pieneen kyläkisaan, kun sitten mennään Kemoraan tai Pelloon tai Kardaanikunkkuun tai mihin tahansa isompaa kisaa. Kyllä, kyllä. Se on raakaa se kalusto, ja joo, tosiaan viikonloppuna sitten kannattaa mennä katsomaan, siellä näkee, miten jokkista ei pidä ajasta. Ehdottomasti kaikki vaan katsomaan, ja joo. Se on hyvä homma. Joo, ei mulla nyt olisi niin kuin sanaa vapaa, onko sulla jotain sanottavaa vielä jokkispuolen porukoille tai muuta. Näitä nyt ei varmaan katso, kun jokkispuolen porukat näitä mun videoja, mutta. No siis niin kuin sanoin, niin arvostan kovasti kyllä kaikkia niin kuin jokkisporukoissa pyöriviä, ja se yhteisöllisyys on hienoa, ja niin kuin, toki se ei saa olla pelkästään sitä, että siellä pitää olla pientä vastakkainasetteluakin sitten niin kuin tietyissä tilanteissa, mutta on
laji on hieno ja ihmiset sen ympärillä on hienoja ja niin kuin, en mä tiedä se, että mäkin on niin kuin, mä oon koko ikäni ollut niin sanotusti hölmöissä voimailupiireissä mukana ja niin kuin elänyt sitä elämää ja sen puolen harrastuksia, niin musta on niin kuin omalla tavallaan tosi hienoa, että se sitten ollaan niin kuin, tai että mäkin olen tälleen vanhemmilla päivillä vielä löytänyt niin kuin jokkiksen hienouden niin kuin omaa elämää mukaan. Ja niin kuin sanoin, niin mulle ei mulla sitä sellaista intohimoa ja niin kuin paloa siihen itse ajamiseen tai siinä menestymiseen ole, että mä suhtaudun hirveän humoristisesti ja niin kuin siten siihen omaa kilpailemiseen, että ei mulla niin kuin sen suhteen ole mitään paineita. Totta kai se, että jos ajaa ihan päin helvettiä, niin kyllähän se niin kuin vituttaa, mutta niin kuin mä toivun siitä hyvin äkkiä ja nimenomaan suhtaudun huumorilla siihen sitten, mutta niin kuin mä varmasti tuun ajamaan jatkossakin milloin sitten missäkin, että en nyt mitenkään varmasti panosta niin kuin asiaan niin kuin 100-prosenttisesti, mutta haluan ehdottomasti olla mukana ja tykkään katsoa ja niin kuin nimenomaan ihailen sitä, että miten hyviä kuskeja ja hienoja autoja ihmiset ja nopeita autoja ihmiset osaa tehdä. Kyllä, kyllä. Ei siinä mitään. Sanoitko sä vielä ton sivun, mistä pääsee YouTubessa katsoa näitä videoja, kaikki ei sitä varmaan tiedä vielä tai ole löytänyt välttämättä. Niin. Joo, tosiaan Setämiehet on meidän YouTube-kanava ja siellä on laidasta laitaa elämän epäonnistumisia ja hölmöilyjä ja tämä jokkis-homma sopii oikein hyvin siihen mukaan lisäksi. Kyllä, ei mitään. Kiitoksia, kun pääsit haastatteluun. Tämä oli oikein hyvä haastattelu ja saatiin hienosti tietoa tuosta projektista, niin se kiinnostaa aina kaikki, että kummonen työ tuossa projektissa yleensä on, kun lähtee isoon kisaan niin. Joo. Joo, ja haluan vielä mä sanon vielä, en muistanut tuossa äsken, mutta Viitikon Jannelle kiitokset, kaikki Jannen jokkispiireissä tietää. Janne teki tosiaan Starlettiin meille kannen ja auttoi muutenkin sen auton kanssa. Kyllä. Isot kiitokset sinne suuntaan. Ja mä itse asiassa sanoin Jannelle lauantaina tuossa Hirsipaarissa, että kyllä se on Janne sellainen juttu, että toisen meistä piti tippua tänään. Se oli tosu sulle. Se osu mulle, mutta se sitten mahdollisti Jannen asfalttikunkun yleisen luokan toisen voiton, että onnittelut vaan Jannelle. Kyllä, muuten olisi ollut kakkossia vaan tarjolla. Ei olisi ollut muuta. Kyllä. Ei mitään, hei, kiitoksia paljon haastattelusta. Kiitos paljon.